Tämä on hyvä ystäväni Sven Håke Westmanin countrybändin nimi on Hanson Brothers. Suoraan Skandinavian countrylistojen kärjestä. No niin, ja tämä Radiomafian ohjelma on nimeltään Koe-eläinpuisto. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tällä kertaa vierailemme Suomen isännöitsijäyhdistyksen järjestämillä country rock festareilla Sibeliuspuistossa Helsingissä. Isännöitsijä Olavi Granström, ennen kuin nyt tarkemmin käymme läpi näitä esiintyjä, listoja ja tilaisuuden muuta ohjelmistoa, niin annetaan järjestäjille 30 minuuttia ilmaista mainosaikaa. No, eli mistä oikein on kysymys ja miten tämä tilaisuus poikkeaa edukseen sadoista muista kesätapahtumista? No, täällä on huppia koko perheelle. Tää on paras kaikista. Simply the best, niin kuin näissä monisteissakin lukee. Joo. Joo, ja jos ette usko, niin tulkaa paikan päälle katsomaan. Mä oon henkilökohtaisesti lupautunut kättelemään jokaista festivaalivierasta pääportilla heti lipunmyyntikioskin jälkeen. Niin niistä pääsylippujen hinnoista kannattaisi ehkä mainita etukäteen, ettei kenellekään aiheudu ylimääräistä päävaivaa ja pahaa mieltä. No, me ollaan aikaisemmista kokemuksista viisastuneena päädytty palaverissa sellaiseen ratkaisuun, että aina kun bändi vaihtuu lavalla, niin tää alue tyhjennetään. Eli meillä on myynnissä joka bändi ja solistivierasta varten oma pääsylippupaketti. Mut esimerkiksi lapsille myydään vesiliukumäkeä ja pomppulinnaa silmällä pitää tällaista ranneketta tai kaulapantaa. Kaulapantaa lähinnä olla, joo. Joka on voimassa koko viikon lopun. Ja erotiikasta kiinnostuneille on syytä mainita, että strippiteltta ne pääsyliput myydään oven suussa. Eli silloin tulee edullisimmaksi tää festivaalipassi, koska silloin se 350 kirpasee vaan kerran. Se on se hinta, 350. Joo, ja tarjolla on todella muhkeita meloneja, eikä varmasti se showkaan ole mitään pelkkään pimpun pyörittelyä. Ja aito sämiskänahkainen syyläjärveläinen Stetsoni maksaa 600. No ei se ihan halpa ole. Lasten koot on 380 ja noin rokkapuutsit hihnojen kanssa 1495. Sulla on melko se kalliit hinnat täällä. Joo, mitäs vielä mä kehtaisin tota mainostaa. Salihousut on 180. Salihousut. Rumia housu. Rekkakuski sandaalit 475. Revisit siis. Onko se vähän vai paljon? Luultavasti sekä että vai? Mun piti kultsari Ollilta kysystä, että sopisiko mun siirtää tätä myyntikojuu lähemmäksi lavaa, kun siellä olisi enemmän noita asiakkaita? No jos sä sen käsivoimin saat kärrättyä, kun sinne autolla saa ajaa. No mieleen. Tai se tekee tällainen väli vitun pahaa jälkeen siis kukkaistutuksissa. No kato, mulle tuli kaupungilta sellainen ukasi sinne byrooseen, että jos kukkia on tallottu tai nurmenpintaa rikottu jollain terävällä esineellä, niin Granströmin akapoika ammutaan aamun koitteessa. Ei kai nyt sentään. Joo, mä pyyhin perseeni siihen paperiin. Ei ihan oikeesti, kun vessapapru oli lopussa. No, mut niillä on kopiot niistä asiakirjoista. No tietysti, joo. Ja tarvittaa sinne puisto-osaston pulunnussia, että penkoo sen alkuperäisen paperin käsinsä vaikka viemäristä pöttön pohjalta. On ne niin sekas. Onko? Varsinkin se laakon make. Joo, me ollaan Esa tai Elviksen kanssa kierretty kesätapahtumista tutkailemassa, että miten ne järjestelyt toimii. No niin. Eli jos mä saan esitellä, niin tässä on mun vasen käsi. Tai se keskimmäinen jalka silloin, kun se on pahalla päällä. No niin. Eli markkinointijohtaja Elvis Heinonen. Itsekin entinen isännöitsijä ja tää on sitten se sunkka. Joo, josta sun terve. Arskan kavereit, musiikkimiehi. Eikö sä ole Radiomafias joku päällikkö? No, en todellakaan. Ihan tavallinen työntekijä tai toiminta lähinnä näitä ohjelmia. Niin. Sitähän mä muistelin, kun Margit tai se mun pinaptettä vuonna 44, eli just totes aamiaispöydässä yhtenä iltana, kun mä heräsin, että kaikesta paskasta sitä ihmiselle maksetaan. Kun se oli kuunnellut niin sitä teidän ohjelmaa. Kiitoksia, kiitoksia vaan. Ei sitä pidä ottaa kovin tosissaan, kun silloin oli ankee lapsuus, kireä pipo ja liian vähän leluja. No niin. Enkä mä sitä hakkaisi ikinä riasakseni ottanutkaan, ellei se isäukolo olisi ollut Tammisaari isoin isännöitsijän toimisto.
Kun siltä mä olen oppinut kaikki nää kiemurat ja kommervenkit. Epäilemättä. Et aina pitää mennä siitä, missä aita on matali, kun muuten repee pöksyt parhaaltakin pelimieheltä. Kyllä, kyllä. Mikäs vitu taikinatukka tuolla toljottaa? Vai onks se nyt bändin jätkii? Nyt kun luvattiin, että pojat on parhaaks päässä. Eikä meillä ole omat purkittees mukana, kun on kanestaan huolossa. No, mikäs näissä on sitten vikana? Näissä on ainakin helvetin isot pöntöt ja tällaiset tötteröt näin sisään. Joo, mut kun me ollaan totuttu stöndereihin, missä on kyre yläpa ja kyrkas keskialue, vähän kuin kanesella. No kuule, poika, se on paljon tärkeämpää, että on kireen alapää tai mahdollisimman piukee. Ja mitä niihin kirkkaisiin tulee, niin nämä keräätet esityin pois heti ja huita se huivi. Se on painettuna pienellä brändin niihin sopimuspapereihin. Jos vaan olette lukenut ne huolella, tai jos osaatte edes lukee. Mitäs sun siis sätkäs käryy? Hamppuu vai marihuana? No mä taas on sun napaa kaikolla, et sä ole mikään poliisi. Joo, mut näis hurlumheen hyppeläis, mulla on poliisin palopäällikö ja teurastajan valtuudet. Eli tupakat sammu nyt, kun mä napsaata sormiin tai saatte syödä ne savukäärneet. Tai mä tarvitaan sikanyska junttipökalle festari. Ei oltais varmaan tultu, kun Lefa sanoi, että hinta voi tulla aika häijystä. Eli jos sä, Steven, kertoisit radion kuuntelijoille, että mistä yhtyeestä nyt on kysymys, tai mikä tän teidän bändin nimi on? Vai haluuks joku muu puhua välillä, kun ei, mä oon niin väsynyt? Kuulkaas kaverit vähän lähemmäs. Kerjattais pau. No me ollaan Original Crucifixion from Lowland up north. Ja mä oon Börje ja soitan rumpuja. Entä sinä? Ja tässä on Steven Harry from kitara ja laulu. Joo, Stevenin kanssa keskusteltiin jo tossa aikaisemmin. Ja Paul Bengtsson on bassossa ja komppikitarassa on Martin Chaderbury. Ja nyt me ollaan soitettu yhdessä 11 vuotta. No miten se levyjä tai keikkoja onko riittänyt? Joo, me ollaan esinnitty myös telkkarissa. FST:n nuoriso-ohjelmassa Kalle Kaninen. Ja ehkä tehdään levy tai joku älppari ensi jouluna. Jos vaan breikataan Ruotsissa tai Jenkeissä, mikä olisi mun mielestä kyllä hyvä juttu. Eli teillä on aika suuria suunnitelmia. Koska Suomi on niin paska maa, et sä voit tehdä täällä levyjä vaan, jos soittat junttihumppaa ja asut Keravalla tai Kemijärvellä. Et sen takia ruotsinkielistä heviä tehdään niin vähän. Mikä on mun mielestä kyllä huono juttu vai mitä? Pitäisikö mennä välillä hei soundcheckiin? Onneksi kaikki kamat mahtu farmi polvoon. Kun mä oon käsi kipeä, kun mä oon runkannut koko yö. Siis mitä että? Tai hakannut rumpuja kuin hollo. Eli tämä Radiomafian suora koe-eläinpuisto-ohjelma lähetetään siis täältä Sibelius-puistosta Helsingistä ja tästä country-henkisyydestään huolimatta tilaisuus pitää toki sisällään myös muunlaista musiikki-ilottelua ja ohjelmaa koko perheelle. Isännöitsijä Kulli-Olli Granström, näissä festivaalimonisteissa mainitaan parikin performanssiesitystä. Eli puoli kahdeksalta esiintyy Öivang Hellebritsen ja Fucking Idiots -tanssiryhmä Stavangerista Norjasta. Ja heti puolen yön jälkeen lavalle astuu ehta kotimainen poika Paletti, eli Eppu ja Reppu, eli Eino ja Reino, jotka esittävät suomalaiseen kansanperinteeseen pohjautuvan tanssinäytelmän Renki se retkutti kenkiään ketkutti, jota nyt ei ainakaan näiden mainoskuvien perusteella voi suositella aivan niille perheen pienimmille, vai kuinka? No, Tenaville on teltassa Tyrkyllä Animal Factory-ryhmän havaintoesitys heinäsirkkojen ja ihmisapinoiden lisääntymis- ja suvun jatkamistavoista samaan aikaan. Et melkein ehdottaisin kuitenkin sitä tanssinäytelmää. Tai sit kannattaa pistää penska työpuulle ajoissa, esimerkiksi autoon. Lapset mukaan. Meillä on vartioidut parkkipaikat ja pysäköintialueet ja tai siellä on jatkuva kameravalvonta, että apua saadaan alle varttitunnissa, jos jotain tapahtuu. Tai sit voi keskustella meidän omien järjestysmiesten esimiehet Masin kanssa.
joka ainakin äsken oli pelaamassa minigolfia jonkun sutturan kanssa. Sitä voi kysellä sieltä radalta. Siis mikä se nimi nyt oli? Masi. Tai Pasi. Masi tai Pasi. En mä oo ihan varma siitä etunimestä, kun se oli aamu niin päissä, että sen puheesta saanut mitään selvää. Joo, mä minerin lätti hommasin vihasen läpäisen vynttihatu. Melkein tommonen sombrero. Ja lähteessä haettiin ranttihallista hapsuhane ja kuumentympin kooparikuutset. Ihan näpäkän näköiset buutsit. Ei oo läntisen näköinen, kun sekin oli nuorempana nätti ihminen. Tai sanotaan, että edes ihmisen näköinen. No, eikä mikään mutruhuulinen vajava. No mitään jörppää? Mikä jörppää? Mikä snörppä sä olit nimeltäni? Jöde vaan. Olet sääkin kesälomilla vai muuten vaan soiro suorana sekoilemassa niinku määkin? Ihan töissä olen tässä. Niin, siellä oli jumalauta niin komea ihminen lippukioskissa, et mun piti oikein pidätellä itteeni, ettei käsiksi käydy niihin tannikoihin. Kun se kumarkkeli kesäkolttu koholla, että mulla rupesi jo se käki kukkumaan. Niin kun sanotaan, kyllä, toi teltta pystyssä on ohtaista materiaalia nää samettisortsit. Satiinisortsit vissiin paremmin. Et se on hyvin äkkiä lelu läpitte, kun naaraan tuoksun tunteen elän. Et sä siellä työssä joudu ihan tarpeeksi jo tuoksuttelemaan. Joo, mäkin jumalauta gynekologina kaivelen muutakin kuin enää päivät pitkään. Mut ei siihen sorkkimiseen tunnu vaan kyllästyvä, kun se on sen verran kivaa kuulla. Kyllä varmaan, joo. Siitä melkein jo maksaisit luvan kanssa kehtaa kokeloida kumihanskat kädessä, vaikka minkä mallista muuttua. Lyhtehän sä likkalaks, kun se isä juttuja kelossa. Et se kulkeekin takakelossa, kun egyptiläisen huoratalo emäntä. No on kyllä niin mahdottomat jutut taas merkassa. Älä nimmi välikäs on iskavaa päissä ja vielä enempi kovissa häissä ja vastaanottalla. No ilma ainakin tuntuu kirkastumaan, kohta paistaa vissiin aurinko. Kunnanlääkäri ja gynekologi Tapani Mertanen, minkälaisissa merkeissä noin yleisesti ottaen tämä kesä on siellä Lievälän ja Leväkosken suunnalla sujunut? Mä ymmärsin, että tällä hetkellä taitaa painaa ne lomat päälle, vai kuinka? No ne on yhtä lomaa ne lääkärilerikin. Ja merkeistä jos puhutaan, niin sukkahousuissa se on itä-saksalainen Tyyriä tai Stromsfossin Slovenia. Kun niissä on kolminkertainen haarakiila kisselin valuttamista varten. Hyi helvetti. Ne sattuvat valut pitkin sääriä, niin. Tarkkaan tunnet senkin alueen. Joo, ja kesässä on kylmäkin kesä, niin kuin sanotaan, että sitä pitää varata riittävästi lämmintä päälle. Niin kuin esimerkiksi mitä? Niin kuin esimerkiksi ylipainoinen kesälissä. Puhut itsestäsi luultavasti nyt. Niin, sä alat jumppari olla jo liiankin lihavassa kunnossa. Et sun nalles tukehtuu jo vähän puhdipitin tytön tyllä. Pois se minusta. Ei millään pahalla, mut ei kovin hyvälläkään. Olet kyllä niin hirveä. Mut sä olet, etko se meidän entinen nimismies Karvinen. Niin. Kun se tykkäs tuoremmista naisista, niin se oli ku Norsu Bosniini kaupassa. Kun se kuulema ajeli vielä itseltäänkin karvat pois, eten sitä kauhuissaan katteli siellä Lajousklopin rantasaunalla, kun se köhdytteli itteensä koivurunkoa vasten, kun senkin syhdytti niin saunalla. Ei, joo. Vieläks mentillä oli sitä akuakkalipparia isuutille alta laitrinissa. Kun tahtoo puhdas pirtu polttaa muuten suun rumeli. Mieli maassa ja pää tyhjä on. Tai skundit luuli, et ne on hammondit. Urut. Ja vielä jättikokoomukset. Joo. Nää on vaan tällaset tyhjät putket. Itse asiassa tää on, kuulkaa, Sibelius-monumentti. Taiteilijan nimeä mä en nyt kylläkään muista, mutta jos asia kiinnostaa, niin otetaan siitä selvää.
Oot sä Steven koittanut, miltä tuntuu huutaa tänne pötkön tai töttöön sisään? Mä huudan ekaks! Rock, rock, fuck you! I'm heavy answer! So why don't you kill me? Get on board! Get on board! Lopettakaa nyt! Tai se bändin nimi meni multa kyllä niin ohi kuin olla ja voi. Original Crucifixion from Lowland up North. Tai se on niinku ulkomaita varten kehitelty. Joo, joo. Svedot ja Jenkkilä ja sitten toi Japani. Ja välillä käydään kotona kääntymässä. Jos sattuu kiinnostaan, et mitä muille mulkvisteille ja runkkareille kuuluu. Vai mitä? Hei, onks Martin kuollut vai nukutsu vaan? Aika funksan, kun tuli mieleen yksi juttu, kun ei voi kertoa kellekään, kun kukaan ei tajua. Juttu. Kun chillää, vittu, voi tulla vielä ikävä. Tai kimmakaveri on sitä mieltä, mä en lähde mihinkään. Siis kuka se sit on se kimmafriendi? Claudia tai se tyttöpäällä Henrik Salamista. Ai se. Joka duunas mun tukkakondiksen. Joo. Et elämä oli vittua kun on rakastunut ja välillä muutenkin. Ai vittu! Kukas teistä hoitaa tän teidän yhtyeen raha-asiot? Tää vihreätukkainen kaveri vai tää millä on lampunvarjostin päässä? Ei kun mä, mitä ne? Ei kun tässä on se 30, mitä sovittiin puhelimessa. Haluatteko te kolikkona koko summan, että se on sit niinku helpompi jakaa vai saako se 20 olla seteli? Siis 30 donnaa! Eikö se ollut se hinta? No, mulle joku Johanssonin Julle tai Anderssonin Jori puhuu koko ajan 30. Donnaa. Et oikeestaan sen edullisen hinnan takia mä teidät otettiin tänne esiintymään. Ai jaa. Herberg. No voit sä vittaa mulle viitosen, että mä voin maksaa meidän kuskille sinne chufet tai kahvit, mitä se tarjos. Joo, mut mä maksan tän Svenkan bändillekin tasan rahaa, eikä penniäkään yli. Se olisi 100 markkaa. Ei, joo. Eikä tää on mikään hyvä tekemäisyystilaisuus. Jos te haluatte tienata kunnolla, niin vaihtakaa ammattia. Tylyä tekstiä. Ainaskin siistit suorat housut ja vaikka tällainen klubitakki ja joku villainen ole snipolle. Niin, niin kuin Ollilla just. Käykää parturissa, älkääkä kamppailla. Ne on eri miehet, tää oikeastaan. Ne ei oo miehiä ollenkaan, mitkä käy kamppaamassa ja solariumissa ja sit sen jälkeen punttisalin podaamassa. Tai kattomassa itteensä peilistä. Ja välillä vilkullaan kaverin kannikoita ja pullottavaa etuvusta. Vai mitä mieltä Reino on? Ja mistä kun sä hömsäkään hepeltä, niin oisi hurjaa vauhtia, et mua kuule melkein pyörtymä. Et joku vanttera kaveri, kun ottaa susta oikein kunnolla kiinni, kun mä kaadun, niin siitä hyvästä mä oisin kuin hyytelöä tai hunajaa hänen käsivarsillaan. Eks niin? Enkä mä oon podaamassa käynyt, kun siellä on saunassa semmosia pöpöjä, et ne ei lähde pesemälläkään pyllystä. Miten, Reino, onks tää nyt se esiintymisasu sitä illan performanssia varten? Pelkkä lierihattu ja varsisaapikka. On, eli mitä sä tykkää? Eks ole aika mahtavaa meininki? Tää hattu liittyy niinku tähän country-touhuun. Ja saapikka tekee musta pidemmän näköisen. Tai meillä on empukas. Se avanseutu samalla tasolla kuin tanssitaan. Taitaa olla muutakin kuin avanseutu. Olen kuule karvan asu välillä kietonut itteni pelkkään sifonkin ja ottanut sekä yleisön että itseni. Tai iskenyt kuin koobra kiinni kaverin kannittaa. Minä uskon Reino kyllä sen. Epus on vaan se vika, että se puree kuule takaisin. Joo, meillä johtajista kutsuverasaitio heti lava edes. Josta ja Tapani tyttärineen voi tulla sinne istumaan. Kiitoksia, kiitoksia. Osaa pärsitellä hieman mun. Vaikka mä estää Vinnin aamujen vinkuttelusta erityisen miestyyttä. Kassi mukaan. Mut Siderit on muistaakseni Däni ja Kisu fänklubissakin mukana. Däni ja Kisu. Vai oletko?
Se on niin iloinen, kun alkoi ne nekkät, kun molemmat oltiin varmoja, et nyt on tyttönää sulla eturessu täynnä. Kun se Mari taikka Markuksen tässä töyrivät kesälökin vessasta. Ja kaveri koitti vielä Turun yliopistoon houkutella liittoa ilolinnuksi. Siis tää samainen Markus sieltä jostain Turun suunnalla. Tai se on tälläkin hetkellä turvennut ja yksin kotona siellä Mietoisissa tää Markus. Mietoisissa, just niin, tai se sanoi, että hän on laihtunut kuin yli 300 grammaa, kun ei kukaan ole tekemässä ruokaa. Se on hirveä. Niin mä sanoin, että olisiko se sitten siitä sipulin varresta lähtenyt kulmalla pois. Se paino. Kun posket oli kummiskin pullolla, kun pesuu karhoon tai liito-oravalla. No silloin se Matti veli, niin mä kutsun niitä tekoksi ja takoksi. No niin, orava veli. Mut molemmilla on vielä sellaset oravaa hampaat. Ja jos ei ne likka jätä rauhaa, niin mä nyön ne elävältä. Ja laita oven suun roikkumaan ne oravan nahat. Voitaisko sopia, että me otettais tää keikkapalkkio pääsilippuina tonne telttaan? Strippitelttaan vai? Kun meillä ei muilla gimmafrendiä kuin Martinilla. Joo, mut sit se teidän setin on oltava vähintään 4 tunnin toimellinen konsertti. Okei. Ja tavallista tanssimusiikkia, eikä mitään rytinää ja räntätättä. Country on ihan ok ja samoin sellainen tunnelmajantsi. Varsinkin hyvän naissolistin esittämänä. Osaaks teistä kukaan laulaa vähän ylempää? Vai onks Repe laulumiehiä? No mähän nyt ole ihan mitä tahansa, kun joku jäntevä Jolupekka jotakin vaan pyytää. Tai suorastaan anelee. Mä olen ulkomaillakin esiintynyt alasti Mäntymän yhdistyksen tilaisuuksissa 1000 kertoja. Alasti. Tai naiseks pukeutuneena, tai vuoheks, tai lampaaks. Et siinä on vaan se huono puoli, että ne karvat hankaa sit sylttyne ja ruvea. No joo, no tää nyt on enempi niinku koko perheen 5 show-tilaisuus. Kyllä. Tarvittais joku naispuolinen laulajatar. Niinku esimerkiksi tää Monacon prinsessa Stefani. Todellinen miehen mieli. Niin, vaikka onkin nainen. Tää karvanahka hampurilainen. Niin, se on joku syötävä hampurilainen, tuo karmeen näkön. Ja välis on ketun kielipihvi. Ja juomaks latvialaista liivatellientä, eli litauskaus ölkkenpöökeliä, mikä nyt lähinnä muistuttaa olutta. Ja sit ollaan myyty Tenkasen teepaitaa ihan kiitettävästi. No no, hyvä hyvä. Vaikkei Vosu-Petteri oo ees paikalla tää sun kollegas. No ei todellakaan. Arskalla on nimittäin pitkästä aikaa vapaa päivä tai paremminkin vapaa viikko, mutta ensi viikonloppuna ollaan taas yhdessä jossain tuolla Itä-Suomessa kansanmusiikkitapahtumassa sekä esiintymässä että sitten tekemässä ohjelmaa. Mutta kerrottakoon nyt kaikille niille kuuntelijoille, joilla ei ehkä ole mahdollisuutta tulla tänne paikan päälle ostamaan näitä kovasti kysyttyjä iso pitkä teepaitoja, että niitä voi myös tilata osoitteesta Yle Shop, postilokero 86 00003 Helsinki, siis Yle Shop, postilokero 86 00003 Helsinki. Ja hintakin on minun käsittääkseni pyritty pitämään mahdollisimman edullisena, ja se tuottohan käytetään kokonaisuudessaan niihin Arskan vapaapäivän viihdykkeisiin. Markkinointijohtaja Elvis Heinonen, yleisömäärän suhteen ne toive taisivat olla hieman suuremmat, vaikka tässä nyt vielä tätä iltaa ja yötä onkin jäljellä, ja sen lisäksi vielä koko huomispäivä on varattu lähinnä kai kotikutoisille esiintyjäryhmille, tai itse puhuit äsken amatööripäivästä. Niin, tai mä en tiedä, olisiko nämä päivät sit mennyt jotenkin sekasi. Niin. Koska kovin ammattitaitoisilta nää ei oo tämänkään päivän esityä tuntunut. Lähinnä pelkkää paskaa. No eikä nyt sentään. Mitä sitä syyttä suotta kaunistelemaan? Mut olen mä tähän mun omaan myyntiini vähintäänkin tyytyväinen. Eli sinulla on kauppa käynyt täällä. Eli taas on hyvä syy vetää lärvit ja heilua töttöröt täynnä ja pönttöpöhönä pari viikkoa. Ennen kuin lähdetään Tallinnan maasika suifestareille. Maasika? Vänistä siellä maksetaan mulle sellaiset 1 000 000 kruunua. Tästä näin. Tai sit mä vaihdan tän vaikka johonkin
merenranta kylpylää ja perustaa nudistirannan suomalaisille sikadiskajuonteille. Mitä esimerkiksi Näärämäessä ja Slutsi saa nykyisin enemmän kuin alkuasukkaita. Tai sitä paikallista väestöä. Eli siellä on enemmän suomalaisia vai? Et siellä ei eesti tai viron kielellä meinaa ees pärjätä. Stephen Harrison on nimi ja maskulankeppiä. No, kyllä mä sen tiedän, mut jos nappikalle tai slurkit tulee ja kysyt mikä täällä kärryää, niin siinä on sit selittämistä. Tää on jymy ja sit tässä on yrttejä ja paperi on vähän paksumpaa kuin tavallisesti. Erehdyttävästi tuoksuu kissan kuselle tai jollekin huumausaineelle. Mä oon kerran istunut lentokoneessa kahden jannun vieressä, mitkä poltteli piipussa jotakin pöperöä. Ja röyhytteli sit röökit rennosti retkottaen suupielessä. Ja jossain Välimeren yllä hyppäs flykarista ilman laskuvarjaa. Ja sen verran onnistu lepattelemaan kesiversiä ja leijailemaan, ettei kumpikaan edes kuollut veneessä. Et kyl mä tiedän, mitä noi napit ja möykyt ja pulverit ja purut aiheuttaa. Et mieluummin haukaisitte vaikka raitista ilmaa tuo rantsussa. Kohto teidän vuoro loikata lautelle, niin kuin ammattimiehet sanoo. Tai sit tuot laiturilta meette munasillenne uimaan, et vähän ees hörthaitsuu helvetti nukkaan. Ja vähän nopeesti tämä heittää koko revohka hevon vittuun täältä huvialalle. Sataksia vai onks aurinkoin? No, mulla on nää hitsarin lasit, niin näkyy tosi huonosti. Mut kun nää kuuluu niinku tähän styliin. Mut otas pois ne lasit. Hello aurinko, no niin. Tosi kiva nähdä pitkästä aikaa. Long time no see. Onks se mökillä se siitossonni vai stadissa paelaimas? Siis tää tekkapoo. Se on tota himassa. Tai se sanoi, että luultavasti jonkun Misun tai Mirrin kainalossa. Me ollaan nimittäin painettu Arskan kanssa aika pitkään päivää koko kesä. Ja mä just laskeskelin tossa, että heinäkuussa ollaan vierailtu jo yli 60 eri kesätapahtumassa. Olisiko tää nyt sitten 65 tai 6. Ja Arska on vielä läträny lähes joka ilta viinan kanssa. Tai tällä hetkellä kuulemma eestiläinen Opelia maistuu parhaalla sellaisena taskulämpöisenä ja suoraan kuulosta. Se on joku semmonen Koskiksen tyyppinen. Ja kyytipoikana kylmää olutta tynnyritolkulla. Ja siinä ei ole sit merkillä mitään väliä. Mut väkevistä tosiaankin Koskenkorva on kuulemma liian vetistä samoin kuin kolmosolut. Mä oon kuule ihan samaa mieltä. Ne on teinijuomia. Sääkkä se on nähtävä. Et sitä kun välillä saa kunnon spittaa, niin meinaa mennä kieli mukana. Älä nyt niin ei, kuitenkaan. Mä yleensä juon vaan juopumistarkoituksesta. Se on tässä vuosien mittaan tullut kyllä selväksi. Kato, kun ei tärvely sitä kallisarvasta aikaa tyhjänpäiväiseen pämppäämiseen. Tajuveks vaikka tärpätillä. Kyllä, kyllä. Sitä tulee sit mentyä paljon aikaisemmin nukkumaankin. Halusit tai et. Niin kuin sain. Ja aamulla on paljon skarpimpi olo. Vai mitä, Tappi? Joksa putosit pelistä pois? Tappi nukahtaa. Tai hän on mun käsittääkseni ruotsalainen neekeri. Joo, näin mä olen ymmärtänyt. Muuten ihan mukava mies. Onks hän niinku oikee tohtori vai pelkkä puoskari? Taitaa olla pelkkä tämmönen taiteilija nimi. Aikaisin niskalle vähän sitä troppia, mut ihan vaan niinku lääkkeet. No, mulla oli nyt apuhoitajana siellä vastaanotolla nää mineeriin. No sehän on pelkkä. Muutakaan kesätyötä ollut tarjolla. Niin. Ja syksyllä pitäis pyrkiä johti yliopistoa, jos vaan on tilaa, niin. Mä itse ajattelin kirjoittaa mun opiskelukaverille sinne lääkikseen. Et ottaisivat teillä vaan karsintoja, että mikä opiskeleva. Niin. Se on isänsä tuu. Missä mielessä? Eikö en mä käy housupersuksia pahemmin koulun penkillä kuluttanut. Ja aika hyvin on elämässä pärjännyt. Kun mä osaan vetästä niistä oikeista naruista, niin... Mut jonkun ajan lukkujen on lääkärikin suurimmaksi osaksi.
Mullakin ois monta ihmeellistä tarinaa noin ku kerrottu. Mutta tää on musiikkiohjelma, niin annetaan ammattiveli hoitaa se huvi. Hyvä. No, eli Dr. Alban, ole hyvä. Passako. Tuntuu tykkäävät tummasta kaverista. Ja ihan kivasti basso jumputti ja bömpö. No ei, sä oot kuin levyraadi. Oliks tää nyt sitä hip-hoppihupaa? No, tän tiedotteen mukaan tän pitäs olla eurodisko. Ja vielä räkädäk rekeitä. Mitähän vittua tää countryfestareilla teki? Vai mieluummin mä tällaista kuuntelen kuin sitä jollotusta ja jorinaa. Ellei sit oo kysynyt kysymyksestä itse kuningas, the one and only himself. Olli vai? Mitäs tuo nyt tapahtuu? Herrajes. Ihan niitä kuukolla kuohitaa kollia vai mitä tää näkyy jo? Tää on nyt se kitarakompo Kokkolasta. Se Crucifixion vai mikä se on? Toi rumpali Ollin veljenpoika. Tai pikkuserkku tai äpärala. Onko näin? Siellä soittimet väsällä ku lompuu ku venäläinen. Sähköperävoottori. Sähkökitaramoottori. Lähettäisikö ne menny linnan päälle, kun saat oikein korvii toi Sirina ja Särina? Näin, me olemme taas tulleet yhden ohjelman päätepysäkille sitä juoppuretkua juontajakollegani lainatakseni. Kiitokset Ollille ja kumppaneille mahdollisuudesta saada olla mukana samoin kuin kaikille rakkaille kuuntelijoille seurasta. Kuten jo aikaisemmin mainitsimme, tapaamme ensi lauantaina vähän toisenlaisissa merkeissä kansanmusiikkijuhlilla, jos näillä tyylisuunnilla ja musiikilla ei ole mitään merkitystä nykyisin enää on. Eli ei muuta kuin näkemiin, kuulemiin ja moi. Annetaan Elton Johnin päättää tämänkertainen lähetys toteamukseen, että uskon rakkauteen, koska se on kaikki mitä meillä on. Oikein mukavaa illanjatkoa kaikille.